Badding aloittaa. Me ollaan odotettu kohta 2 tuntia. Hyvä rouva. Minä olin tulossa juuri siihen. Näytä tässä kädessäni 50 markan setelin. Ehkä se on juuri se seteli, jolla te maksoitte pääsylipun päästäksenne tänne tänään. Työskentelitte ehkä 2 tuntia ansaitaksenne tämän setelin. Siivositte kenties. Te vaaditte, että tämän typerän, köyhien taskujenne nuhjaan ottaman 50 tähden, Rauli Badding Somerjoki esiintyy tietyllä kellon lyömällä ja selvin päin. Ja onnellistuttaa teitä kaikilla niillä ihanilla kappaleilla, joista te niin kovin pidätte. Voisiko joku päästä pois täältä? Haloo! Onko mä jo Helsingissä? Katsokaapa nyt, hyvä rouva, oikein tarkkaan, mitä minä täällä teidän ahkeruutenne hedelmällä teen. Ehkä te haluatte setelinne takaisin. Sen arvo on nyt moninkertainen. Taiteilija on koskettanut sitä. Hyvä.